Tervetuloa jälleen kerran uuden videon pariin! Keli on mitä mainio Ja tänään täytyisi käydä vähän läpi tämän vanhan traktorin tarinaa, että minkä takia tämä on aina tässä samassa paikassa mökkitien varrella. Aikanaanhan tämä traktori oli tosiaan sinä tallin edessä, pajan edessä, tuolla, tuolla päin, tuolla. Pitkää videota katsoit et muistaa, että se aina nökötti siinä edessä. Ja silloin mä oon joskus vähän ohimennen maininnut, että mikä homma. Eli kyseessä on tosiaan tämmönen ursus traktori. Ilmeisesti samanlainen kuin jonkinlaiset Zetorit on. Eli jostain Euroopasta nämä on tullut. En ole ihan varma, onko Puola vai Ukraina vai mistä nämä on alun perin tullut. Kertokaa kommenteissa. Mä tiedän, että videot katsoo myös traktori tietää, niin kertokaa kommenteissa. Toki Wikipediastahan se löytyisi, mutta en oo vielä käynyt vilkaisemaan, koska no, jos teillä on tietoa, niin kertokaa mulle. Mä en siis näistä oikeastaan mitään tiedä. Mutta se tarina, mikä mä oon kuullut, on se, että aikanaan kun nämä tursuksia tuli Suomeen, niin tota mun Baari osti näitä pari kappaletta. Eli hän osti tämmöisen takavetosen mallin ja sitten myös nelivetosen mallin. Nelivetonen malli vielä toimii, mutta siinä on tota oliko siinä jarrut peräti hajalla. Ja tämä on tosiaan se takavetoinen malli. Ja käsittääkseni tämä on kokenut semmoisen kohtalon, että tuolta on moottori hajonnut tai sieltä on kansi hajonnut. Eli kansiremontti oli ilmeisesti tiedossa. Mutta tämä traktori on seissynyt varmaan 10-20 vuotta, niin ajokuntoista peliä tästä tuskin lähdetään tekemään. Ja sen tarina, minkä mä oon kuullut mun isältä ja sedältä, niin oli se, että ne ursukset ei ollut mitään kovin hyviä ajettavia. Että kyllä niillä sai pakolliset työt tehtyä, mutta ei se mitään kovin nautinnollista touhua ollut. Käsittääkseni tässä on siis kansi se on se syy, minkä mä oon ainakin kuullut, että minkä takia tällä ei ajeta, mutta käyntihän tämä ei tosiaan lähde. Vanhoissa raktoreissa on se hyvä puoli, että kun niitäkin täällä tiluksella jonkin verran on, niin kyllä vanhat raktorit, niin kyllä ne yleensä käyntiin lähtee ja liikkuu omin avuin eteenpäin, kun laittaa vähän apuvirtaa ja lohkolämpäriä ja tommoista. mutta tämä ei oo tosiaankaan ajokuntoinen missään tapauksessa, koska ilmeisimmin moottori on hajalla. Ja tämä traktori on roodattu tälle nykyiselle paikalle ihan vaan sen takia, että se on siitä talli edestä pois näkyvistä, mutta ei tääkään varmaan pysyvä paikka ole tälle, tai no mikään ei ole niin pysyvää kuin väliaikainen vai mitä se sanonta menis, mutta kyllä tämä pitäisi tästä vähän nätimmälle paikalle siirtää, on tää aika ruma tässä. Mutta tota, täällä on aika aikamoinen moottori siinä on ilmeisimmin lohkolämmitin tai letkulämpäri on siinä ja on siellä tota vaihelaatikkoa ja tossa näyttäisi olevan kytkintä ja täällä on tämmönen vapaasti hengittävä montako sylinteriä tässä, onko tässä neljä sylinteriä tässä moottorissa Eli tämmönen iso tiiseli kone, aika hienoa. Kyllä, täällä joku osat on ihan siisti näköisiä, että on tähän varmasti remonttia tehty ja tuota on vielä polttoöljykin järjestelmässä. Onko jonkinlainen tota, vipu täällä ainakin on? Ja tota, tämmönen, että periaatteessa vanhossa raktorissa on se hyvä, että kyllä ne aina käyntiin lähtee, mutta jos on toki kone konevikaa, niin sit se voi ongelma olla. Ja näin mä tuon ollut tuommoista pölkyt siirtämisen ajaksi, että olisi pysynyt renkaat mahdollisimman suorassa. Vilkasta on nyt sisustaankin, kun ovet tästä mallista jopa löytyy. Ja oho, siellä oli joku risu. Ja niin kuin huomaatte, täältä on penkki hävinnyt johonkin. Ja no, kattokas, mikä sähköt täällä menee. Se on ilmeisesti joskus vähän itse paikkailtu jotain, mutta näyttää siltä, että ei hyvältä näytä, että saattaa jopa toimia, mutta on se vähän kyseenalaisen näköistä. Eli tota, katto roikkuu, penkki puuttuu, verhoilu on vähän mitä on, eli en tiedä oikein, että mitä täällä on tehty, onko tästä sitten kohden, niin onko tätä vaan niin kuin rääkätty vai onko se vaan ajossa oikeasti mennyt tähän kuntoon, ja mä en oikein ymmärrä, miksi siitä on penkki otettu pois, onko se jouduttu ottaa pois sen takia, että sieltä on nämä akkurepästy irti joskus aikanaan, mutta penkki on johonkin hävinnyt. Mutta tällainen on tää Ursus Raktori, siinä menee, siinä on oikein joku hämähäkkikin, annetaan sen olla siellä, siellä rauhassa, mä en usko, että kukaan suuttuu, että se asuu siellä. Näin. Mutta tämä on tosiaan tämän vanhan Ursuksen tarina. En ole ihan varma, että mikä tämä malli on, onko tämä 385 vai oliko se se nelikon malli vai mikä, mutta ihan sillain siistin näköinen raktori, että kyllä sillä on kuulemma ihan hommiakin aikanaan tehty vähän kaiken näköistä, että ajettavuudeltaan ei ole ollut mikään paras, mutta toimiva. Ja se on se, mitä täällä on, tällä seudulla on pitkään arvostettu, että toimivuus ja semmoinen käytännöllisyys menee kaiken edelleen ja loput on sitten, loput sitten että jos haluaa ekstraa, niin sitten panostetaan ajomukavuuteen, mutta ilmeisesti semmoista elämystä tää ei ole jos teillä on jotain tietoa tämmöisistä ursuksista, niin kertokaa ihmeessä alakerran kommenttiosiossa, tai jos on jotain muita hauskoja traktoritarinoita, niin niitäkin saa myös tottakai kertoa. Mä tykkään lueskella kommentteja. Mutta tänään on nyt siis selvitetty, että minkä takia tämä vanha traktori on aina tässä mökkitien varressa, ja nyt on syykin selville, eli olkaa hyvä näihin kuvien näin tunnelmiin. Kiitti, hei!